lavalle astuu emeritusprofessori ja rehtori ja kansleri Ilkka Niiniluoto, joka on toiminut pitkään teoreettisen filosofian professorina ja lähestynyt näitä teemoja monenkin näköisistä kulmista, muun muassa tieteen filosofian, tietoopin, tekniikan filosofian, totuuden, todellisuuden, päättelyn ja kulttuurifilosofian teemat ovat olleet professori tai emeritusprofessori Niiniluodolle läheisiä. Pitemmittä puheitta päästetään Niiniluoto ääneen. Ole hyvä. Kiitos Veritas-foorumille kutsusta tähän tilaisuuteen puhumaan hyvästä elämästä. Ja olen koonnut tähän omaan lyhyen avauspuheenvuoroni muutamalle kalvolle joitakin tiivistettyjä näkökohtia. Olen julkaissut viime vuonna Suomalaisen kirjallisuuden seuran sarjassa teoksen nimellä Hyvän elämän filosofiaa. Ja nykymaailmassa ilmestyy erittäin paljon elämäntaidon oppaita, jotka antavat jotenkin valmiita reseptejä siihen, että miten ihmiset voivat tavoitella onnellisuutta ja hyvää elämää. Ja tästähän on hyvin vanha perinne antiikista lähtien, mielen rauhan oppaita, ja tavallisesti näissä teoksissa sanomana on se, että täytyy välttää stressiä ja sitä kautta sitten etsiä vähän rauhallisempaa elämää. Ja tämmöiset itämaiset mindfulness-hiljentymisharjoitukset ovat myöskin hyvin suosittuja, ja Suomen myydympiä tietokirjoja ovat aikuisten välityskirjat. No, itse halusin tehdä vähän toisenlaisen teoksen Hyvästä elämästä, joka on filosofinen teos ihmisen mahdollisuuksista hyvään elämään, ja jossa korostetaan ihmisen aktiivisuuden merkitystä, tämmöistä aktiivinen elämä näkemystä. Ja siten en halunnut tarjota mitään valmista pakettia siitä, miten ihmisen pitää elää, vaan pikemminkin tutkimuspohjaisia aineksia ja välineitä sille, että jokainen voi muodostaa omaa ihmiskäsitystään ja elämän katsomustaan. No, läpikäyvänä teemana tässä teoksessani on se, että haluan korostaa mahdollisuutta hyvään elämään ilman uskontoa. Uskonnon vapaus on tärkeä periaate suomalaisessa yhteiskunnassa. Se tarjoaa kaikille mahdollisuuden kuulua uskonnollisiin yhteisöihin tai sitten olla niihin kuulumatta. Ja tässä omassa kirjassani, kun esitän tätä hyvää elämää ilman uskontoa -teemaa, niin sain kyllä joiltakin tuttavilta sellaista kritiikkiä, että miksei tuossa kirjassa ollut enemmän uskontokritiikkiä. Mutta se ei ollut sen tarkoitus, että oikeastaan lähtökohtani oli pikemminkin sen tapainen kuin kuuluisalla fyysikko Laplacella, joka esitteli keisari Napoleonille omaa taivaan mekaniikan järjestelmäänsä ja sitä, miten taivaankappaleet kiertävät maapalloa. Ja Napoleon sitten kysyi, että mutta missä on Jumala? Ja Laplace sanoi, että hyvä herra, en tarvitse sitä hypoteesia tähän omaan systeemiin. Ja tämä oma teokseni pyrkii näyttämään, miten ihmiskäsitys voidaan muodostaa ja miten etiikka ja näkemykset ihmisen hyvästä elämästä voidaan rakentaa ilman oletuksia yliluonnollisista olennoista. Ja siinä mielessä edustan tässä nyt tätä sekulaarin humanismin traditiota, ja Markku Ojanen sitten taas edustaa tätä uskonnollista näkökulmaa meidän keskustelussamme. Ja tätä sekulaaria humanismia Suomessa edustaa myöskin elämänkatsomustiedon opinnot kouluissa, jotka on tarkoitettu uskontokuntiin kuulumattomille oppilaille. No, sekulaari etiikka on siis etiikkaa ilman uskontoa ja pyhiä kirjoja. Lähtökohtana oman tunnon käsite, joka on vähän huono käännös suomen kielessä. Sehän on latinan conscientia, ruotsin samvete, joka kuvastaa tämmöistä yhteistietoa.
omatunto on ihmisen tietoisuutta siitä, minkälaisia moraalisia periaatteita hänen yhteisössään on luotu sille, että voidaan elää yhteisesti hyvää elämää. Sekulaarissa etiikassa hyvä ja paha eivät ole mitään olioita tai persoonia. Ne ovat sellaisia asioita, jotka liittyvät ihmisten tekoihin ja valintoihin. Ja ihmisellä on kyky tehdä hyviä valintoja. Toki myös huonoja valintoja tehdään, mutta mitään sellaista periaatteellista rajoitusta niin kuin ihmisen johonkin perimmäiseen pahuuteen siinä ei oleteta. Myöskin sekulaarissa etiikassa ymmärretään, että jokainen yksilö on ainutkertainen mahdollisuus maailmassa, mutta meillä kaikilla on tärkeä sosiaalinen ulottuvuus siinä, että olemme vastuussa omasta toiminnastamme ja elämästämme itselle ja kanssa ihmisille. No, hyvää elämää sekulaarissa etiikassa määrittelevät siis tämmöisten uskonnollisten käsitteiden, niin kuin hengellisyys tai hurskaus, sijasta arvot ja ihanteet. Et toki siis myös tässä tällaisessa etiikassa on tärkeitä päämääriä ja ihanteita, joita elämässä pyritään toteuttamaan. Ja filosofisessa perinteessä näitä ovat esimerkiksi Platonin kuuluisat kolme perusarvoa, totuus, hyvyys ja kauneus. Sitten uuden ajan alussa tai myöhäisessä antiikissa muotoillut kardinaalihyveet, jotka aika paljon perustuvat Aristoteleen, Platonin oppilaan näkemyksiin, viisaus, kohtuullisuus, oikeamielisyys ja rohkeus. Uuden ajan valistuksen perusarvoja olivat vapaus, veljeys ja tasa-arvo ja sellaisia arvoja, jotka näkyvät myöskin suomalaisten elämässä ja empiirisessä arvotutkimuksessa, kun kysytään suomalaisilta, että mitkä asiat ovat heille tärkeitä, niin sellaisia ovat terveys, ilo, turvallisuus ja ne toteutuvat sitten koulutuksen ja hyvinvoinnin, kestävän kehityksen periaatteiden, ihmisarvon kunnioituksen ja ihmisoikeuksien noudattamisen kautta. No, Aristoteles, jonka tuossa edellä mainitsin, hän on tämmöisen eettisen pohdiskelun tärkeä klassikko. Aristoteleen filosofiset teokset on suomennettu ja Nikomakkoksen etiikassa hän pohtii juuri tätä ihmisen pyrkimystä onnellisuuteen, niin kuin hän sanoo, tai sitten hyvän elämän kokonaisuuteen. Hän käy läpi vaihtoehtoja, kuten nautinto, hedonistien oppi. Elämän tarkoituksena on mielihyvät ja nautinnot. Hän hylkää sen, että se ei ole tämmöinen ihmiselle ominainen itseisarvo. Toinen, mitä hän pohdiskelee, on rikkaus, raha. Ja toteaa, että rikkaudessa on kyse vain välineestä, sekään ei ole tavoiteltava itseisarvo. Ja myöskin kunnia. Maallinen maine on jotain sellaista, joka riippuu muista, eikä ole sellainen oman elämän suuri päämäärä. No, sen sijaan Aristoteles korostaa ihmistä rationaalisena olentona, jonka toimintaa tulisi leimata viisaus, kreikan sofia. Ja siinä hän erottaa toisaalta teoreettisen ajattelun, tiedon, totuuden, eli veritas, joka on nyt tämän foorumin nimessäkin keskeisenä arvona esillä, mutta viisauteen kuuluu sekä tietäminen että myöskin käytännöllinen järki, eli hyveet ja etiikka. Et ei ole tasapainoista viisautta ilman sitä, että ihminen kehittää omia tietojaan ja taitojaan ja samalla myöskin näkemystään siitä, että mitkä ovat hyvän elämän päämäärät ja mihin näitä tietoja sitten käytetään. Ja tämän tapainen viisauden käsite sisältyy myöskin sivistyksen käsitteeseen sellaisena kuin Suomessa sen esitti J.V. Snellman, joka kiteytyy sivistysyliopiston ohjelmassa, jota me yritämme edelleen Suomessa ylläpitää. No, vaikka sanoin, että en pyrkinyt tämmöiseen niin kuin elämäntaidon oppaan laatimiseen, niin jouduin kuitenkin tiivistämään ajatuksiani hyvän elämän periaatteesta. Täytyy tunnustaa, että tein sen sitten Me naiset -lehteen
Ja tässä oli sitten tämmöinen viiden ohjeen kiteytys sille, mitkä ovat niitä tärkeitä periaatteita, joita elämässä tulisi noudattaa ja nimenomaan tämän aktiivisen elämän näkökulmasta. Ensinnäkin tunnista omat kykysi ja kehitä vahvuuksiasi opiskelemalla uusia asioita koko elämäsi ajan. No toiseksi, tee ahkerasti työtä alalla, jonka itse koet tärkeäksi ja merkittäväksi. Kolmanneksi, pidä huolta ruumiin kunnosta ja mielen virkeydestä. Neljänneksi, rakasta toisia ihmisiä ja auta heitäkin menestymään. Ja viidenneksi, tunne vastuusi luonnon kestävyydestä ja yhteiskunnan oikeudenmukaisuudesta. Eli tässä on nyt sellaisia periaatteita, jotka korostavat tätä yksilön kykyjen ja vahvuuksien kehittämistä, työntekoa. Tämä kolmas, ruumiin ja mielen kunto ja virkeys, on enemmän tämmöinen välineellinen tavoite, joka sitten mahdollistaa tätä toimintaa. Ja sitten neljäs ja viides ovat periaatteet, jotka koskevat tätä vastuullisuutta suhteessa toisiin ihmisiin ja nykyisin myöskin luonnon kestävyyteen ja sitten koko yhteiskunnan ja sen järjestelmän oikeudenmukaisuuteen. No minkälaisia esteitä tämmöisellä hyvällä elämällä on? Näitä ovat sekulaarin etiikan näkökulmasta erilaiset paheet ja epäoikeudenmukaisuudet. No, uskonnollisessa kielenkäytössä näitä paheita kutsutaan synneiksi, ja klassinen 7 kuolemansynnin lista on sellainen, jonka myöskin sekulaari humanisti voi hyvin nähdä sellaisena luettelona, jossa on näitä huonoja asioita: ylpeys, ahneus, ylensyönti, himo, kateus, viha ja laiskuus. Ja näitä voisi täydentää sitten sellaisilla piirteillä, jotka nykyyhteiskunnassa ovat varsin leimallisia: itsekkyys ja vallan himo. Nämä ovat tämmöisiä niin kuin yksilöön liittyviä ominaisuuksia, mutta sitten epäoikeudenmukaisuutta ihmisen toiminnassa edustaa epärehellisyys, erilainen syrjintä, sorto, väkivalta, sota, eriarvoisuus ja köyhyys. Ja nämä ovat sellaisia asioita, joita vastaan meidän tulisi taistella. No ihmisen osa sitten tässä sekulaarissa ajattelussa on se, että ihmisyksilön elinkaari on lyhyt ja rajallinen ja juuri siksi ainutlaatuisen arvokas. Onnellisuus, tämä Aristoteleen eudaimonia, ei ole elämän päämäärä, elämän tarkoitus ei ole koko ajan maksimoida sellaista onnen tunnetta, vaan pikemminkin onnellisuus on tulos hyvin eletystä elämästä ja siitä, että elämässä ja yhteisössä toteutuvat sellaiset arvot, joita pidetään tärkeänä. Ikuista elämää ei kannata toivoakaan, ja olen itse asiassa ensimmäisessä filosofisessa kirjoituksessani käsitellyt Lucretiuksen oppia. Hän oli roomalainen runoilija, joka Epikurosta seuraten pyrki osoittamaan, että on turha pelätä yksilöllistä kuolemaa, koska kukaan ei voi kuollutta enää vahingoittaa. Ja siksi sellainen niin kuin kuolemanpelko on aiheeton, mutta toki on mahdollista pelätä ennenaikaista tai tuskallista kuolemista. No, lopuksi polkuni hyvään elämään omana henkilökohtaisena osuutena on ollut se, että olen syntynyt 70 vuotta sitten rauhanaikaiseen Suomeen, jälleenrakennuksen Suomeen, ja olen saanut elää siinä suhteessa täällä pohjoismaisessa hyvinvointivaltiossa niin kuin onnellista elämää. Olen saanut hyvän koulutuksen ja opiskellut tässä yliopistossa, saanut täältä itselleni toiveammatin, ja nykyisin olen sitten tämmöinen ahkera
ahkera emeritus. Ja tätä kautta olen voinut yhdistää tämmöisen oman luovan tutkijan ja opettajan työn siihen, että voin ainakin yrittää vaikuttaa ympäristöön ja maailmaan niiden arvojen mukaisesti, joita itse pidän tärkeinä. Ja tähän kuuluvat sitten elämän piirissä semmoiset omat pienemmät yhteiset, niin kuin kollegat, perhe, lapset, lapsenlapset, lenkkeily ja mökkielämä. Päätän pariin kuvaan. Tässä on filosofi kollegojani, tässä on keskellä tärkeä opettajani tässä yliopistossa, Jaakko Hintikka, viettämässä 80-vuotis syntymäpäiväänsä. Hän viime vuoden kesänä edesmennyt merkittävä suomalainen ajattelija, ja sitten minä ja Esa Saarinen hänen oppilainaan ollaan tässä häntä juhlimassa. Tässä on kesäviettoa, kalajuttuja, 7 kilon hauki ja lopuksi 3 lastenlasta Tampereella. Että nämä ovat semmoisia oman elämän ilon aiheita, josta sitten voi ammentaa jatkossakin voimaa omaan työhön. Kiitos. Ja esittelen tässä vaiheessa meidän toisen puhujan, hänkin arvostettu emeritusprofessori Markku Ojanen, ja tulee Tampereen yliopistolta, jossa on psykologian professorina ollut vuodesta 1975 aina vuoteen 2008, ja sen jälkeenkin erittäin aktiivinen ahkera emeritus, kuten Ilkka tässä lanseerasi termin. Ja Ojasen keskeisimmät kiinnostuksen kohteet ovat olleet mielenterveys, terveyspsykologia, liikunta ja hyvinvointi ja positiivinen psykologia ja onnellisuus. Markku, toivotan sinut tervetulleeksi ja kysyn ensimmäisenä, että jos haluat kommentoida jotakin tähän edeltävään, niin voit, mutta siihen samaan syssyyn myös sitten oma esityksesi. Ja näiden kahden alustuksen jälkeen päästetään sitten teidät, hyvä yleisö, ääneen. No niin, hyvät kuulijat, testataan kuuluuko. Tässä omakin kuulu vähän alkaa pettää, niin on hyvä kysyä näin aluksi, että minkälainen kuuluvuus. Ei mulla montaa kommenttia, mutta kun tämmöinen tilaisuus nyt annettiin, niin ajattelin jotakin sanoa. Houkutus tuosta onnellisten asioiden luettelosta on sanoa se, että se voisi olla melkein minulta suoraan, että se oli ihan mukavan tuntunen luettelo tämä 5 kohtaa. Siinä yhteydessä mietiskelin myös sitä, että kyllä tämä onnellisuuden historia on tavattoman pitkä. Ulottuu varmaan kauemmas kuin sinne antiikkiin, ja minulla oli hämmästys se, että keskiajalla kirjoitettiin onnellisuuden oppaita. Ja useampia, Ranskassa ja Englannissa, jopa Venäjällä kuulemma yksi opas. En tiedä kuinka moni niitä silloin luki, mutta sellaisia kuitenkin kirjoitettiin. Varmaan kirjoittajat oli etupäässä teologeja, mutta joukossa oli muitakin. Ja tuossa tuli, kun antiikissa vähän jo tässä liikuttiin, niin mieleen Sokrateen suuhun annettu tämmöinen tokaisu, että jos saat hyvän vaimon, tulet onnelliseksi, jos saat pahan vaimon, sinusta tulee filosofi. Toinen asia on nämä hyveet, joista varmasti vallitsee suuri yksimielisyys, että niistä ei varmasti synny minkäännäköistäkään väittelyä. No sitten tuo ihmisten kyky tehdä hyviä valintoja. Että kun nyt kuitenkin oma taustani on psykologia, niin on pakko myöntää, että psykologit on ollut hyvinkin varauksellisia ihmisen kykyyn tehdä hyviä valintoja. Sieltä voisi poimia suuren joukon psykologian suuria nimiä Freudista alkaen, Skinnerit ja monet muut, jotka on suhtautunut hyvinkin epäluuloisesti siihen, että kykeneekö ihminen tekemään ollenkaan hyviä valintoja. Ja tuossa hiljattain törmäsin erään ilmeisesti aika arvostetun psykologi, jolla on tämmöinen neuropsykologinen tausta, niin en malta olla lukematta lyhyttä luettelua siitä, minkälaisia
tällaisia esteitä meillä nyt sitten on tehdä hyviä valintoja. Hänen lukunsa tuossa kirjassa, tekijä on Cordelia Fine, ne lukujen nimet on aika hurjia. Turhamaiset aivot, tunnevaltaiset aivot, epämoraaliset aivot, harhautettavat aivot, härkäpäiset aivot, salamyhkäiset aivot, heikkotahtoiset aivot, ennakkoluuloiset aivot. Et kuin me ollenkaan pärjätään tämmöisen kaluston kanssa? Sopii kysyä, että missä ne hyvät valinnat on. Tosin mä lohdutan itseäni sillä, että monet niistä irrationaalisilta näyttävistä asioista on kuitenkin meille hyvin arvokkaita ja tärkeitä. Sanotaan semmoinen se kuin toivo, rakkaus, niin kyllähän ne on aika irrationaalisia. Ei niissä nyt välttämättä kovin paljon rationaalisuutta ole. Eli ihan psykologitaustaltani on pakko sanoa, että tässä herää kyllä melkoisia kysymyksiä tähän ihmisen kykyyn tehdä valintoja, mutta jotenkin me vaan olemme selviytyneet. Se on aika lohdullinen asia kaiken kaikkiaan. Että ihan tämmöinen muutama kommentti ja nyt sitten tuohon omaan historiaani. Ja koitan vastata niihin kysymyksiin, joita nyt sitten on asetettu suurin piirtein siinä järjestyksessä. En tiedä, missä määrin kuulijat tietää, mutta ehkä se paljastuu tässä, kun täältä näitä vastauksia annan. Minä lähdin näissä pohdinnoissa liikkeelle hyvin paljon psykiatrisen hoidon kritiikistä jo opiskeluaikana. Ja kuinka ollakaan, niin tein harjoittelunkin psykiatrisessa sairaalassa. Ja kyllä pakko oli huomata, että ei siellä nyt kaikki ollut ihan hyvällä mallilla. Kyllä siellä kohtelu oli enimmäkseen ihan hyvää, mutta siellä oli kyllä hiljaista kuin huopatossu tehtaassa. Potilaat oli hyvin passiivisia ja heitä usein kohdeltiin aika lailla lapsenomaisesti. Ja innostuin kyllä jonkun verran tuollaista antipsykiatrisesta kirjallisuudesta myöskin, ja minulla oli kova halu jotenkin sitten vaikuttaa näiden potilaiden kohtaloihin. Suomen tilannehan oli silloin 60-luvun lopussa ja vielä pitkään 70-luvullakin aika murheellinen. Meillä oli Euroopassa toiseksi eniten potilaita mielisairaaloissa Irlannin jälkeen. Ja se oli aika kyseenalainen luku, 4,5 promillea peräti oli mielisairaalossa, niin eihän se nyt ollut järkevää. Mutta onneksi pääsin sitten Sopimusvuori ry:n toimintaan mukaan, joka oli juuri semmoinen yhdistys, jonka tavoitteena oli sitten ikään kuin pelastaa noin vähän lainausmerkissä näitä psykiatrisia potilaita avohoitoon ja jopa sitten itsenäiseen asumiseen. Että siitä tuli minulle sitten ihan semmoinen elämäntehtävä, kun pääsin tuohon yhdistykseen mukaan ja sen työhön. Siellä oli perustana psykiatri Maxwell Jossin demokraattisen terapeuttisen yhteisön hoitoideologia, jossa nyt oli vähän tämmöisiä antipsykiatrisia sävyjäkin. Siis antipsykiatria tarkoittaa sitä, että juuri tämmöinen holhoava ote on se, josta nyt pitäisi päästä irti ja saada sitten enemmän sitä vastuullisuutta myöskin ihan sinne potilaiden suuntaan. Ja siellä oli hienoja iskusanoja. Tämä siis tapahtui 70-luvun alussa ihan, kun pääsin tähän toimintaan mukaan. Demokraattisuus, tasa-arvo, spontaanisuus, sallivuus, terapeuttisuus, samaistuminen, yhteisön, roolien murtuminen, siis potilashenkilökuntaroolien murtuminen, tunteiden ilmaisu. Että näiden varassa siellä lähdettiin sitten liikkeelle. Tosin sitten huomattiin, että nämä voi olla vähän ristiriidassakin joskus keskenään, että toisaalta haluttiin olla sallivia, toisaalta korostaa vastuuta. Halusimme olla demokraattisia, mutta siihen aikaan tietysti potilaiden me nimitimme heitä kyllä asiakkaiksi, niin heidän puolestaan piti toki asioita ratkoakin, että olimme oikeasti heistä ihan vastuussakin. Ja totta kai näitä traditionaalisia rooleja on todella vaikea murtaa. Että kyllä se potilaan rooli, johon oli voitu opetella 40 vuoden ajan, ajatelkaa siis,
meille tuli näihin uusiin yksiköihin semmoisia potilaita, jotka oli 40 vuotta ollut sairaalassa yhtenäisesti. Niin kyllä siinä opettelemista riitti ihan näissä arkisissa taidoissa. Ja se siinä olikin sitten ihan semmoinen käytännöllinen perustehtävä, jota siellä sitten koitettiin vielä eteenpäin. Tulin jo väitöskirjassani kysyneeksi potilaita, kun tein tutkimuksen sairaalassa kuntoutumisesta ja selviytymisestä sitten sieltä eteenpäin, niin hoksasin kysyä potilaiden tyytyväisyyttä elämään. Et siitä oikeastaan tämä koko homma lähti, siis vuosi oli 1969. Ja uskoin, että he pystyvät vastaamaan tähän kysymykseen, joka ilmeisesti oli aika lailla uuttakin siihen aikaan, että tämmöisiä lähdettiin suljetulla osastolla olevilta potilailta kyselemään. Potilaiden tutkimus ja hoito oli hyvin oire- ja diagnoosikeskeistä. Että olin kai jo silloin vähän tuollainen positiivinen psykologi sanan hyvässä merkityksessä. Ja kyselin myöskin potilaiden vahvuuksia, että minkälaisilla asioilla he ovat elämässä selviytyneet ja voitaisiko niitä sitten vielä hyödyntää. Ja uskoin silloin vahvasti, että jos tiedetään enemmän näistä asioista, niin voidaan entistä paremmin sitten auttaa myöskin sekä sairaalapotilaita että avohoidossa olevia mielenterveyspotilaita. Ja teimme myöskin siellä sopimusvuodessa tutkimusta heti vuodesta 1971 alkaen. Ja olin vakuuttunut siitä, että tosiaan tämmöisiä asioita on syytä kysyä potilaalta itseltään. Silloin en vielä rohjennut kysyä onnellisuutta, siitä ei puhuttu silloin vielä oikeastaan mitään. Se oli jotenkin hukassa psykologiassa, sekin on jännittävä asia, että psykologia oli niin jotenkin, sanotaan suoraan, aika lailla kielteisesti orientoitunutta. Tietysti monta kertaa hyvässäkin mielessä, totta kai on järkevää auttaa niitä, joilla on suuria vaikeuksia elämässä. Mutta nämä positiiviset puolet ja niiden tutkiminen kyllä sitten jäi taka-alalle. Jos katsoo vaikka noita vanhempia oppikirjoja, jotka on siis upeita, liki 1000-sivuisia, komeasti toimitettuja kirjoja, niin niissä oli aina 20 sivua ahdistusta ja saman verran masennusta ja 30 sivua väkivaltaa ja ennakkoluuloja. Mutta hakusananakaan ei ollut välttämättä onnellisuutta tai kiitollisuutta tai toivoa tai mitään tämmöistä. Siinä on kaamea vinoutuma, joka sitten nyt pikkuhiljaa tässä on alkanut jotenkin korjautua. Aika laillakin. Tässähän on nyt melko hurja buumi. Niin kuin me tiedämme, niin tässä ihan melkein, no ei nyt ihan 10 vuoden, mutta parinkymmenen vuoden aikana on tapahtunut valtava muutos myöskin psykologian kentällä. Että on ihan oikeasti alettu tutkia näitä elämän positiivisia asioita. Ja semmoinen sana kuin hyveet, sitäkin on nyt rohjettu käyttää. Se oli ihan taustalla. Hyvin kuvaavaa on se, että aikanaan kun meidän suuri kurumme Gordon Allport 30-luvun puolivälissä tutki persoonallisuutta hyvin monipuolisesti, mutta oikeastaan hänen ansiostaan tuo luonne-sana, jota oli siihen saakka käytetty, niin se työnnettiin sivuun ja alettiin puhua neutraalisti persoonallisuudesta. Haluttiin olla mahdollisimman neutraalia ja haluttiin välttää kannanottoja arvoihin, haluttiin olla luonnontieteilijöitä. Hyvin paljon oli siitä kysymys, koska uskottiin, että luonnontieteessä sitten voidaan ikään kuin tutkia objektiivisesti asioita. Ja sitten koitettiin psykologiassa välttää subjektiivisia ilmiöitä. Kyllä tyytyväisyyttä ja onnellisuuttakin on hiukan kyselty ihan sieltä 20-luvulta lähtien, mutta siihen on suhtauduttu suurin varauksiin, kunnes sitten tullaan tänne 2000-luvun taitteeseen. Minä sitten innostuin 90-luvun puolivälissä onnellisuussanasta, kun
kirjoitin tuossa liikuntatutkimuksen ohessa liikunta- ja tiedelehteen pienen jutun onnellisuudesta, niin melkein seuraavalla viikolla minulle sitten soitettiin ja joku toimittaja kysyi, että oletteko se onnellisuusprofessori. Se näin vähästä se lähti liikkeelle, että yhden pienen jutun olin kirjoittanut. Mutta se oli ihan luontavaa sitten siirtyä tutkimaan myöskin sitä onnellisuutta ja sitä paratkoon olen kysynyt kyllä melkoisilta joukolta ihmisiä. Tosin sitä ovat muutkin nyt kyllä kyselleet viime vuosina. Nyt on tehty paljon myöskin kansainvälisiä tutkimuksia. Mitä sitten tulee näihin hyvän elämän tekijöihin, niin siellä aika keskeisenä on ollut tämmöiset tarvetulkinnat, joista teille kaikille tietysti on tutuin tämä Maslowin tarvehierarkia. Eli jotenkin lähestyttiin hyvää elämää tarpeiden avulla. Että tarpeiden tyydyttäminen sitten olisi merkki siitä, että elämä on hyvää. Eräs semmoinen jäsenys, jota itsekin olen käyttänyt, Irwin Staubin, varmaan outo nimi, mutta psykologiassa aika tunnettu tutkija, niin hänellä on 6 asiaa: turvallisuus, liittyminen, todellisuuden ymmärtäminen, hallinta, autonomia, itsearvostus. Mutta tosiaan hyveistä ei niinkään rohittu puhua, vaan sitten kun haluttiin jollakin tavalla sivuta näitä hyviä asioita, niin otettiin sitten avuksi tämä tarpeiden luettelo. Ja niitä sitten tietysti oli hyvin monenlaisia, oli tavattoman pitkiä luetteloita ja sitten vähän myöskin lyhyempiä. Nyt olen sitten viime vuosina paljon miettinyt myöskin sitä, että onko onnellisuus se tärkein asia, onko se semmoinen summum bonum, suurin hyvä, niin kuin antiikissa ajateltiin, vai onko vielä sitten muitakin tärkeitä asioita, onko esimerkiksi itse kunnioitus semmoinen asia, tai elämän mielekkyys, tai nuo äsken luettelemani asiat. Että pikkuhiljaa kyllä ajattelen entistä enemmän niin, että, ja niin kuin Ilkkakin äsken sanoi, että kyllä se onnellisuus on ehkä sittenkin hyvän elämän seurausta enemmän kuin, että sitä nyt jotenkin tietoisesti kovasti tavoiteltaisiin. Minulla on muuten hyllyssäni semmoinen kirja, se oli tuolla akateemisessakin, missä kävin Happiness by Design, Paul Dolanin kirja, hän on ekonomisti, ja olen sen kyllä huolella käynyt läpi, ja se on aika, minusta se on pelottava kirja, koska sen keskeinen viesti on se, että mieti joka hetki onnellisuuttasi. Punnitse kaikkea onnellisuuden näkökulmasta. Ajattelet, eikö ihminen tule pöllöksi, jos hän todella tuolla tavalla tekee. Mutta tämmöisiä ohjeita on aika paljon. Siinä muuten tämän kirjan vieressä oli The Joy of Tax, eli verotuksen ilo ja myöskin Happy City, onnellinen kaupunki. Että tätä laatua nyt riittää. Pahimmat yleiset hyvän elämän esteet liittyvät, aivan niin kuin Ilkka sanoi, epäoikeudenmukaisuuteen ja tasa-arvon puutteeseen. Itse olen erityisen huolissani taloudellisen eriarvoisuuden lisääntymisestä. Ja olisin ihan valmis korottamaan veroprosessia myöskin, jotta saataisiin tässä nyt jotain tolkkua aikaan. Mutta yhtä tärkeää on tietysti se, että kuinka me kohtelemme toinen toisiamme. Ja jotenkin kauhealta kuulostaa, että Suomen työpaikoilla on paljon kiusaamista. No sitä on tietysti kouluissa ja kotona. Täytyy olla paljon kiusaajia myöskin, kun on niin paljon kiusattuja ihmisiä. Että kyllä meillä tässä on hurjasti parantamisen varaa, että yksi pahimpia onnellisuuden hyvän esteitä on se, että me kiusaamme, ahdistamme, alistamme ja olemme jopa julmia toisillemme. Ja siellä taustalla on se, että me olemme aika sokeita itseemme nähden ja siinähän psykologit tietysti on nähnyt paljon vaivaa ja ovat osoittaneet sen ihan niin kuin tuossa mun luettelossakin oli, että vaikka ei tarvitse aivoihinkaan nyt vedota tätä meidän sokeuttamme, niin se on täysin totta. Että vaikka me uskomme
että olemme kovasti hyvän tahtoisia, niin siitä huolimatta niin meillä on kyllä paljon parantamisen varaa. Ihannoimatta entisiä aikoja, ei niitä varmaan koskaan ollutkaan ole. Nykyajan suuri haaste on yhä vahvistuva individualismi, jonka sitä helposti liittyy suoranaista itsekkyyttä. Siinä on myöskin hyvää ihmisen arvostusta, että on ikään kuin löydetty yksilö. Ei se ole mikään tietysti vähäpäinen asia, mutta se voi ampua yli. Et siihen helposti tulee mukaan tämmöisiä piirteitä, että tee mikä sinusta tuntuu hyvältä, älä mukaudu muiden tahtoon, älä pakota muita sääntöihisi. No pakko on tietysti kurja sana, pidä huolta oikeuksistasi, ole oma itsesi, rakasta ensin itseäsi, ikään kuin se nyt menisi ilman muuta jotenkin näin päin, mistä se tulee se rakkaus, jos ei sitä saa muilta. Ole riippumaton, älä puuttu muiden asioihin, löydä totuus sisältäsi. Et tällaista, jos markkinoidaan, niin se helposti ampuu yli, vaikka siellä löytyy kyllä jotain semmoista arvokastakin tietysti. Ja kyllä me kärsimme myöskin erilaisuudesta. Siitä on minusta ihan hyvä aforismikin. Onneton avioliitto johtuu siitä, että kaksi erinomaista ihmistä on joutunut toistensa huonoon seuraan. Me tarvitaan todella paljon itseensä menemistä ja toisen osaan asettumista. Jos missä, niin siinä avioliitossa ja parisuhteessa tietysti. Mutta muutenkin, jos me vaan oltaisiin vähän ystävällisempiä ja kiittäisimme enemmän ja pyytäisimme anteeksi, niin kyllä se nyt pitäisi vaikuttaa tähän yhteiselämään. Ja näitä onnellisuuden oppaat nykyisin tarjoavatkin hyvänen aika. Ihan kilvan tarjoilevat. Tosin antavat sitten usein ymmärtää, että tämä olisi jotenkin helppoa. Eihän se nyt sitä ole. Kyllä se vaan ihan vaatii myöskin työtä. Nyt mä olen enemmän tuollaisen ortopraksian kuin ortodoksian kannalla. Eli tehdään oikeita tekoja mieluummin kuin niitä puhtaita oppeja kovasti nyt tuotaisiin esille. No uskonnot ovat kristinuskon tavoin pitäneet esillä hyveitä, mikä on erinomainen asia. Alituisena vaarana on liittoutuminen valtaan ja siitä johtuvat ongelmat. Mutta silti sanoisin, että missä kuulee niin paljon hyviä kehotuksia rakkauteen, toivoon, kiitollisuuteen, armeliaisuuteen kuin Jumalan palveluksessa. Ei ne nykyajan papit siellä ketään tuomitse, vaan tämmöisiä ne siellä tuovat esille. Et tällaisia tarvitaan, koska nykyisin on aika paljon kyynisyyttä, joka on aika pelottava ilmiö. Vai käykö tässä niin, että nämä positiivisen psykologian gurut sitten kaappaa tämän pappien perustehtävän omakseen? No, hyvähän sekin on. Ja ainakin kun aamulehtejä seuraan, niin melkein päivästä päivään siellä jotakin hyviä ohjeita ihmisille annetaan. Mutta nuo tarjoukset ovat kyllä välillä vähän liian optimistisia, se on pakko sanoa. Mistä ihmiset tietävät, mikä lopulta on sitten hyödyllistä, kun niitä ohjeita on. Amazon.comkin tarjoaa melkein 100 000 onnellisuuden opasta. Siellä on joukossa ihan kammottavia, olen nimittäin testannut, kyllä mulla aikamoinen rivi niitä on hyllyssäni. Yksi semmoinen minusta iso ongelma on se, että viritetään liikaakin toiveikkuutta tässä asiassa. Ja monet noista tutkimuksista, joita on tehty onnellisuuden kohottamiseksi, niitä siis alkaa olla aika paljon. Mutta niissä on yleensä se ohjelma vain viikon mittainen. Ja kuitenkin sitten siinä jotakin tapahtuu mielialan kohoamista ainakin. Että miten joku 7 tunnin panos viikossa voi sitten ikään kuin tuottaa jotain pysyvämpiä vaikutuksia, niin sitä epäilen. Sitten vielä ihan lopuksi jotakin tästä omasta elämästä, niin hyvinä päivinä ihmettelen, kuinka minun on käynyt näin hyvin. Ihan lapsuuden taustaakin ajatellen.
Ehkä sen vuoksi koen suurta sympatiaa mielenterveyden ongelmista kärsiviä kohtaan, jo koska minun lapsuuden taustallani olisi voinut päätyä vaikka itse hoidettavaksi. Olen kiitollinen siitä, että minulla on perhe, ystäviä ja asioita, joiden puolesta yhä jaksan tehdä työtä. Monissa elämäni vaiheissa olen kokenut, että uskonnollinen vakaumukseni on ollut minulle avuksi. Miinuspuolella on ensinnäkin avuttomuus monien surullisten ikävien asioiden suhteen, ajattelen erityisesti kärsiviä lapsia. Silti uskon, että ihmiskunta on kokonaisuudessa pikemminkin edistynyt kuin taantunut, mutta kyllähän meillä riittää työtä, olimme sitten sekulaareja humanisteja tai tällaisia uskonnollisia humanisteja. Meillä on hirvittävän paljon yhteistä tehtävää. Ihan vielä lopuksi turvaudun vielä yhteen lähteeseen, jota olen 50 vuotta ammentanut. Se on sarjakuvien harrastus. Mä olin ensimmäistä sarjakuvapolvea ja jäin silloin koukkuun. Harald ja Orm Onnellinen, tietysti tässä Harald hirmuinen sarjakuvassa, istuvat baarissa olutlasin äärellä. Harald nojaa poskeensa ja tuumii, mikä on elämän tarkoitus? Miksi olen täällä? Hetken kuluttua Orm toteaa, koska jos olisit kotona, joutuisit tiskaamaan. Toisessa sarjassa Harald antaa pojalleen elämän ohjeen. Muista tämä, 1. Ollaksesi onnellinen, sinun täytyy olla tyytyväinen siihen, mitä sinulla on. Ja 2. Pidä huolta, että sinulla on paljon. Ja vielä 3. Taas Harald ja Orm onnekas juttelevat. Harald toteaa, elämän tärkein ohje on, älä koskaan luovuta. Ja tiedätkö miksi? Luovutan, kerro miksi, vastaa Orm. Ja sitten vielä 1. Munkki opettaa Haraldia, haluatko valtaa vai kultaa vai olla todella tyytyväinen ja onnellinen? Valtaa, vastaa Harald ja jatkaa, sitten voi saada kultaa, sitten olen onnellinen. Munkki lähtee pettyneenä pois. No niin, tuossa Markun esityksessä oli paljon mielenkiintoisia asioita ja paljon sellaista, jossa voi olla samaa mieltä, että sekulaarihumanisti ja uskonnollinen humanisti voi monissa asioissa tehdä yhteistyötä ja semmoiset perusarvot ovat samaan. Mutta otan tuossa nyt esiin vain yhden semmoisen tärkeän kohdan, kun Markku pohti tätä, että onko ihmisellä kyky tehdä hyviä valintoja. Ja siinä tietysti täytyy kysyä ensin, että kykeneekö ihminen tekemään valintoja ylipäänsä. Ja olen tuossa omassa kirjassani käsitellyt vapaan tahdon ongelmaa ja siinä kyllä puolustan ajatusta siitä, että ihminen kykenee tekemään valintoja, että ihminen on itseään tiedostava olento, siihen liittyy kieli, kyky ymmärtää itseään, nähdä itsensä omana persoonana ja sitä kautta myöskin tunnistamaan sitä vuorovaikutusta, joka ihmisellä on sekä ulkoisiin ärsykkeisiin että sisäisiin yllykkeisiin. Ja silloin, kun ihminen tunnistaa tämmöisiä asioita, niin hän voi myöskin käyttää harkintaa siinä, että miten hän reagoi niihin. Että ihminen ei ole automaatti, vaan siinä mielessä vapaa itseään määräävä agentti, että hän voi niin kuin harkita sitä, mitä hän tekee. Mutta sitten toinen asia, ja tämä on semmoinen, mitä Aristoteles jo paljon korosti, että ihmisellä on tämä kyky käyttää harkintaa, ja hän puhui käytännöllisestä järjestä. Et siinä Markun luettelossa, kun oli näitä erilaisia aivoja, niin sieltä puuttui järkiaivot. Eli ihmisellä on sekä teoreettinen järki että käytännöllinen järki, jolla hän sitten voi toisaalta hankkia tietoa maailmasta ja toisaalta sitten miettiä sitä, että miten hän toimii. No tämän lisäksi sitten on tärkeä kysymys, että onko ne valinnat hyviä vai huonoja. Ja siinä sitten on paljon erilaisia tulkintoja ja itselleni ainakin uskonnossa ja erityisesti kristinuskossa on ollut semmoinen, niin kuin sen,
niin kuin opeista sellainen, jota on ollut vaikea hyväksyä, on tämä augustiinalainen perisyntioppi, joka kieltää ihmiseltä kokonaan kyvyn tehdä hyviä valintoja. Et nähdäkseni ihminen on oppiva olento, ja hänellä on siinä mielessä kyky tehdä hyviä valintoja, että hänellä on arvoja, ja Aristoteleella ne tuli näistä luonteen hyveistä, ja sitten harkinta etsi keinot tavoitella näitä hyviä asioita, mutta varhaisessa uskonnollisessa traditiossa tämmöinen kyky haluttiin kieltää, ja käytiin tämä augustiinalaisten ja pelagiolaisten välinen kiista, jossa itse olin kyllä pelagiolaisten puolella. Et ihmisellä on kyky kuitenkin tähän siinä myös itsenäiseen harkintaan erilaisissa tilanteissa, että hän voi valita myöskin hyvin. Ja se, mitä me voimme sitten tutkimuksenkin kautta tukea, on se, että ihmisillä on tietoisuus näistä omista arvoista, yhteisön arvoista ja siitä, minkälaiset asiat ovat sellaisia, jotka voivat viedä maailmaa eteenpäin. Kiitos. Joo. Haluatko, Markku, vastata? Joo, kyllä. Ihan muutaman sanan. Kun tulen tosiaan psykologian taustalta, niin siellä on ollut huomattava määrä sellaisia suuria nimiä ja koulukuntia, joissa vapaalle tahdolle ei ole kyllä paljon annettu tilaa. Tietysti hyvä esimerkki on psykoanalyysi, behaviorismi, jotka oli silloin vallitsevia, kun minä aloitin opiskelua vielä sen jälkeen. Ja kyllä on sanottava, että myöskin kognitiivisen psykologian piirissä oli hyvin paljon sellaisia näkemyksiä, jotka korostivat ihmisen irrationaalisuutta. Ihan tuo ensimmäinen keskeinen kognitiivisen terapian perustajakin Albert Ellis, niin hänen lähtökohtansa suorastaan oli se, että ihminen on irrationaalinen olento, ja sitä vastaan täytyy käydä tällaista loputonta taistelua, jossa tulee varmasti hyvin paljon epäonnistumisia. Eli tämä tausta minulla kyllä aika lailla välillä painaakin, vaikka minullakin on suurta halua uskoa siihen, että ihmisellä on vapaa tahto, mutta että kun tämä tutkimustraditio on, voi sanoa, aika yksipuolinenkin, tosin nyt siihen on tullut positiivisen psykologian ansiosta vähän toisenlaisiakin sävyjä, ja se on ihan hyvä juttu. Mutta kyllä vieläkin ihan kokee sen, että psykologian tutkijatkin oikeastaan istuu vähän kolmellakin tuolilla, että toisaalta he haluavat selittää kaiken mahdollisimman täydellisesti, ikään kuin vähentää sitä ihmisen vapaan tahdon osuutta, ja aina riemastutaan, kun on taas voitu ikään kuin selittää vähän enemmän, että sitä arvostetaan, ja sitten ollaan masentuneita, jos tilastollinen merkitsevyys tai selitysosuus ei olekaan niin suuri kuin on sitten kuitenkin toivottu. Ja sitten siellä terapian puolella kuitenkin tietysti toivottaisiin, että asiakkaat ottaisivat myöskin vastuuta elämästään ja tekisivät omia ratkaisujaan, kun heitä sitten oikealla tavalla kannustetaan. Ja olen huomannut, että myöskin biologian puolella on hyvin tätä samanlaisia tuntoja. Että voi sanoa, että psykologialle ja biologialle oli pitkään semmoinen yhteinen mantra, tuo ihmisen perusitsekkyys, joka kuulosti vähintään yhtä pahalta kuin tämä perisyntiajatus. Että ihminen on luonnostaan itsekäs, ja kaikki hyvääkin, mikä sieltä tulee, se tulee itsekkäästä syistä. Tätä, kuulkaa, olen saanut lukea erilaisista oppikirjoista. Tämä itsekkäiden geenienkin idea, jota tietysti on tulkittu vähän väärinkin, niin se liittyy tähän samaan. Ja tämä on minusta aika välillä oikein kauhistuttavaa, tämä itsekkyyden korostus. Se on nyt taittunut, ja nyt myöskin biologian puolella on sellaisia tutkijoita, jotka tuovat esille sen, että ihmisessä on molemmat puolet. Ihmisessä on se itsekäs puoli, mutta ihmisessä on myöskin epäitsekäs puoli, kyky tuntea empatiaa ja sitten todella tuntuu pahalta, kun näkee toisen ihmisen kärsivän. Että tässä on tapahtunut nyt tasoittumista kyllä muissakin tieteissä kuin psykologiassa, ja se on mahdottoman hyvä juttu.
Kiitos. Mennään yleisökysymyksiin. Danielle, jos tulet auttamaan mua mikrofonin kanssa. Mulla on myös tuolla plakkarissa filosofian opiskelijoilta kerättyjä kysymyksiä, niin koitetaan mahdollisimman lyhyinä pitää, mutta lyhyinä ja ytimekkäinä, mutta saatte kysyä mahdollisimman paljon. Kuka haluaisi aloittaa? Olisin kysynyt Markku Ojaselta tästä onnellisuuden korostuksesta. Nyt tässä tuli Ilkka Niinilän kanssa vähän ristiriitaa siinä mielessä, että tämä nousi niin tärkeäksi asiasta tämä onnellisuus, ja hän taas asetti sen onnellisuuden eudaimonian käsitteen alaisuudessa, niin asetti sen tietyllä tavalla välineelliseksi asiaksi ja ei niin tärkeäksi. Minulla jäi epäselvästi, onko sinulle niin kuin tämä onnellisuus, elämän tavoite kuitenkin? No pahoittelen, jos olin epäselvä, koska yritin asettaa onnellisuuden vähintään rinnalle tai ehkä tärkeämmiksikin muutamia asioita, esimerkiksi itsekunnioitus tai mielekkyys, ja nykyisin hyvin mielellään, kun pidän luentojakin, puhun yhteisestä onnesta. Että kyllä varautuneisuuteni tässä suhteessa lisääntyy, ja varmaan olen siirtynyt aika lailla aristoteliselle kannalle, siis että tämä eudaimonia-käsite, joka on nyt tullut täällä onnellisuuden tutkimuksenkin vahvasti esille, niin se on kyllä hyvin, hyvin arvokas ja tärkeä idea, jossa korostetaan juuri, että tämä on oikeastaan tämmöinen elämän mittaisen hyvän elämän lopputulos, kun ihminen kukoistaa, niin sitten ikään kuin. Ja usein antiikissa ajateltiinkin, että kuoleman jälkeen vasta voitiin sanoa, että oliko ihminen elänyt onnellisen elämän. Eikä suinkaan kyselty joka hetki, niin kuin tämä Paul Dolan ekonomisti, että piti kysyä melkein joka minuutti, että olenko nyt onnellinen. Että kun mä luulen, että me ollaan tässä hyvin lähellä toisiamme tässä onnellisuusasiassa. Joo, mä luulisin, että semmoinen kauhean kiihkeä onnellisuuden tavoittelu voi johtaa onnettomaan elämään. Ja kyllä siitä on ihan tutkimustulostakin, kun tässä nyt jatkuvasti seuraa tutkimuksia, niin sitä on ihan tutkittu ja todettu, että ne, jotka todella nostaa sen ihan ykkösasiaksi ja sitä pitää mielessä, niin ei siitä kyllä oikein hyvää seuraa, pikemminkin onnellisuus alenee. Ja tähän liittyen, niin minusta tuli kiinnostaa, että tämä eudaimonia tuli esiin, koska sehän oli estetiikassa 1900-luvun vaihteessa hyvin tärkeästi esillä käsityksenä. Meillä esimerkiksi K.S. Laurilla piti sitä elämän tärkeimpänä asiana, tätä eudaimoniaa, ja siihen liittyi kauneus. Ja tässä näissä keskusteluissa ei tullut esteettinen arvo, sen sijaan Platonilla tietysti tuli tämä kauneus mukaan, mutta muuten ei viitattu yhtään, mikä on kauneuden merkitys elämässä ja esteettisten arvojen merkitys elämässä. Tämä onnellisuuden hyvän elämän kannalta. Siis, että mikä on kauneuden merkitys hyvän elämän kannalta? Mainitsin Platonin totuus, hyvyys, kauneus teeman, ja se on tietysti hyvin tärkeä aihepiiri, että siis kauneus, joka voi olla luonnon kauneutta tai sitten ihmisten luomien taideteosten kauneutta tai elinympäristön kauneutta tai ihmisen kauneutta, niin kyllä se on semmoista, joka antaa elämälle sisältöä, ja se voi olla ihmiselle myöskin onnellisuuden lähde, mutta. Mutta aika arvotuksellinen asia on tämä, että miksi ihmeessä ihmistä kiinnostaa kauneus? Että mitä hyötyä siitä on, kun yhteen aikaan varsinkin evoluutiobiologit ja psykologit jatkuvasti korosti sitä hyödyn, että mitä hyötyä siitä on ihmisen selviytymisellä. Nyt tämä puhe on alkanut vähän taittua. Niin mikä on kauneuden hyöty? Ilmeisesti jotain ainakin hyvin lähekkäiset sanat. Ja kyllä kauneus on yksi niitä asioita, jotka nostaa mulla tämmöisen mysterium tremens kokemuksen, tämmöisen järisyttävän olemassaolon ja ihmettelyn kokemuksen. En tiedä, kuinka usein sulle, Ilkka, tulee tämmöinen kokemus, että miksi mitään on olemassa ja miksi me ollaan tällaisia, ja en tiedä. Tämä on semmoinen välillä kiusallinen, mutta kuitenkin aika kiehtova kokemus. Ja sen takia kai tuo psykologia sitten, ja nyt nykyisin aika lailla tuo filosofiassakin yritän vähän päästä eteenpäin.
se minua jäi nyt kiusaamaan. Mitä varten tulee hyötynäkökohta tähän kauneuteen? Voihan elämässä olla muitakin hyviä asioita, jotka ei ole hyödyllisiä. Aivan oikein. Joo, siis itseisarvotahan on sellaisia asioita, jotka on arvokkaita sinänsä ilman, että me kysymme, että mitä hyötyä niistä on. Ja kyllä kauneus voi olla juuri tämmöinen itseisarvo, joka voi olla elämälle, antaa elämälle tärkeää sisältöä ilman, että lasketaan jotakin hyötyä. Mutta se ei sulje pois sitä, että kyllähän kauniilla taideteoksilla on myöskin arvoa tämmöisen elämysten lähteenä, ja niillä voi olla markkina-arvoa. Taulusta voidaan maksaa valtavia summia huutokaupoissa. Että kyllä siis nämä itseisarvo ja välinearvo ei välttämättä sulje toisiaan pois. Kiitos hyvistä kysymyksistä. Itse asiassa yksi sieltä opiskelijoiden kysymyksistä noussut kysymys, joka liittyy vähän tähän keskimmäiseen kysymykseen, oli se, että voiko elää hyvän elämän olematta onnellinen? Eli tästä vielä hyvän elämän ja onnellisuuden suhteesta. Mitä ajattelette tästä? Hyvä kysymys, niin kuin mun ensimmäinen potilaani sanoi Hattelmalan sairaalassa. Joo. Kyllä, siis kun Eino Kaila, meidän yksi filosofiklassikoista, kirjoitti elämäntarkoituksesta, niin hän sanoi, että ihmisen elämäntarkoitus toteutuu yleensä parhaiten silloin, kun hän ei joudu sitä kysymään. Eli ihminen toteuttaa omaa hyvää elämäänsä ilman, että hän niin kuin ehtii sitä pohtiakaan. Ja psykologit puhuvat näistä flow-tiloista, jossa ollaan niin antaumuksellisesti jonkun asian kimpussa, ettei siinä jää oikein tilaa sitten sitä. Ihan lyhyesti minäkin jatkaisin, että totta kai ihminen voi elää hyvän elämän olematta nyt erityisen onnellinen. Ajatellaan monia lahjakkaita ihmisiä, neroja, niin, joita on tutkittukin, ja kyllä siellä on ollut aika rankkaa elämää monellakin. Ja kyllä kai meidän on sanottava, että kyllä ilman heitä meidän elämämme olisi jäänyt kyllä vajaaksi, että ainakin siinä mielessä ovat kokeneet hyvän elämän. Kiitos. Ole hyvä. Mä haluan kysyä professori Niini Luotolta, että se puhutaan kyvystä ja vapaatahtosta. Ja sanoi, olet oleva pelakiuksen linjalla. Eli halusin kysyä, niin tämä, jos on näin, että onko sun tämä aihe niin kuin hyvä elämä ilman uskontoa. Sitten onko sun oma kantaa, usko vai tutkimuksen tulos? Tai missä vaiheessa se tuli pelaukiuksen linjaa? Niin kuin tutkimuksen jälkeen vai niin kuin ihan hyvin varhain ajasta? Joo, hyvä kysymys. Siis olen kyllä siis kasvanut kodissa, jossa kuuluttiin evankelis-luterilaiseen kirkkoon, ja istuin koulussa kyllä uskontotunneilla. Mutta muistan kyllä, että aina kun kirkkohistoriassa sitten käytiin läpi semmoisia varhaisen kristikunnan kiistoja, oli nämä perisyntioppi, augustiinolaiset ja pelagialaiset, ja sitten oli kiista niin kuin tästä Jeesuksen inhimillisestä ja jumalallisesta puolesta, niin yleensä olin aina sillä kannalla, joka hävisi niissä kirkolliskokousten äänestyksissä. Että minua ihmetytti aina ne linjat, jotka teologiassa oli otettu. Että kristinuskohan on hyvin paljon perustunut siihen, että kirkolliskokouksissa on äänestetty jostakin kannasta, ja jotkut on päässyt siellä voitolle. Ja jo kouluaikana olin kyllä aika skeptinen sitten tämmöisen organisoidun uskonnollisen doktriinin osalta, ja sitten viimeistään rippikoulun yhteydessä kyllä tulin siihen tulokseen, että uskonto ei ole semmoinen asia, johon minä niin kuin, tai se niin kuin liittyisi minun tapaani ajatella maailmaa, ja myöhemmin sitten, kun tulin täysi-ikäiseksi, niin olen eronnut kirkosta ja sitten toteuttanut tätä uskonnotonta sekulaaria elämää, mutta niin kuin sanoin, niin pidän tärkeänä uskonnonvapautta ja sitä, että ihmiset saavat tehdä tämän valinnan henkilökohtaisesti. Kiitos. Hyvä vastaus henkilökohtaiseen kysymykseen. Haluatko Markku sanoa jotain, vai otetaanko tästä edestä seuraava kysymys? Siis
että aiot tehdä nyt henkilökohtaisen kysymyksen vai mitä? Ei vaan, tämä kysymys oli henkilökohtainen. Sama minulle. Meidän taisi mennä jo vähän, mikä se kysymys oli? No, jos et halua tähän kommentoida, niin palataan ehkä siihen myöhemmin ja mennään eteenpäin. Miksi valitsit uskonnon, se on varmaan se. Niin, se oli, joo. Mä tuossa vähän. Tämä on semmoinen, jos mä sen verran vaan sanon, että tämä on semmoinen asia, jossa mä en ole kyllä kokenut mitään erityistä valintaa. Me on tähän nyt, tähän ikään kuin, mitä sanaa nyt käyttää siellä. Uskonnollinen sana on johdatus varmaan, mutta elämä on sillä tavalla kuljettanut, että me on pysynyt tässä uskonnollisessa vakaumuksessa kiinni, vaikka monia mutkia tietysti matkan varrella on ollut. Ja tuossa Danielin kanssakin, kun juteltiin, niin mulla on kyllä siunautunut tämmöinen kyselyn ja epäilyn armolahja aika voimakkaastikin, että sen kanssa tässä nyt täytyy sitten eleskellä, mutta mitään irtiottotarvetta ei sitten kuitenkaan ole ollut, että sen verran voin tässä nyt sanoa. Kiitos. Kommenttina tähän kauneuskeskusteluun vaan vielä se, muistan lukeneeni jostain psykiatrian alan oppikirjasta, että kauneuden kokemus on eheyttävä. Ehkä siinä on sitten yksi selitys. Mutta kiitos tästä lauseesta, että onnellisuus ei ole päämäärä, vaan hyvän elämän lopputulosta on aika suorastaan yksinkertaisuudessaan vallankumouksellinen. Te ette kummatkaan esityksessänne käsitelleet tällaisia mekaanisia niin kuin mielenmuokkaamisen keinoja, kuten nyt meditaatiota tai mindfulnessia, niin onko teillä jotain niin kuin näistä sanottu? On mikki päällä. Kuuluuko tämä yle? Nyt? Joo. Eikö kuulu vieläkään? No minä kuulun, koitan puhua vielä kovempaa. Kysyin tässä näistä mekaanisista mielen muokkaamisen keinoista, kuten meditaatiosta ja mindfulnessista, että onko heillä tähän niin kuin mielipidettä tai kokemusta, kun se ei tullut tässä näissä esityksissä ilmi. Sitten toinen asia, josta ihan haluaisin kysyä, on liittyen tähän myötätuntoon, josta myös kovasti nyt puhutaan ja joka on tähän onnellisuuteen varmasti sidoksissa, niin olen miettinyt tätä käytännössä nyt esimerkiksi tämän pakolaiskeskustelun yhteydessä, että jotenkin tuntunut, että on hiukan vähän löytynyt tätä myötätuntoa. Että osaatteko niin kuin sitä analysoida tässä ihan Suomen kontekstissa, että mistäköhän sellainen johtuu? Otetaan meditaatio ja mindfulness kysymys ensin. Okei. Joo, no mä mainitsin tuossa alustuksessani nämä aikuisten värityskirjat, jotka on yksi tämmöinen muoto tämmöisestä mindfulness-ideasta, että siinä on tämmöinen sen henkinen idea, että ihminen keskittymällä johonkin tämmöiseen asiaan ikään kuin hävittää tiettyjä huolia elämästä ja voi keskittyä siihen, että siitä vaan, jos sitä haluaa tehdä, että toiset hakee samaa tapaista rauhoittavaa kokemusta sillä, että menee metsään lenkille ja itse käy lenkillä, enkä ole näitä värityskirjoja harrastanut, enkä varsinaista meditaatiota, kun sitä nyt filosofina joutuu miettimään jatkuvasti erilaisia asioita, niin sitten erillisiä meditaatioharjoituksia en ole kyllä oman elämääni yrittänyt sisällyttää, mutta varmaan tämmöisten suosio tällä hetkellä johtuu siitä, että eletään rauhatonta ja hälisevää ja levotonta elämää. Ja yksi suosituimpia kirjojahan on tämä Marie Kondon oppi siitä, miten pannaan tavarat järjestykseen kotona. Ja sitäkin tarvitaan varmasti, että eletään kulutusyhteiskunnassa ja hänen oppinsa on yksinkertaisesti se, että otetaan kotona jokainen esine ja kysytään, että rakastanko minä tätä pientä esinettä ja jos en, niin se heitetään pois. Ja jotkut kokevat tämän kauhean vapauttavana, että ei ole niin kuin orja, enää näiden kulutustottumusten orja. Että nämä nyt kuvaa tätä
nykyaikaa, mutta myöskin tuo myötätunnon puute, niin kyllä siihen varmaan liittyy semmoinen ihmisten kyvyttömyys asettua toisen ihmisen asemaan, joka voi olla ihan tämmöinen psykiatrinen häiriötilakin ja semmoinen tunteettomuus. Ja kyllä niin kuin hyvän eettisen elämän asenteen pohjana täytyy olla myös tämä kyky nähdä muut ihmiset ja ymmärtää heidän asemaansa. Joo. No, todella tämä mindfulness varsinkin, se on nyt valtavan suosittu tämmöinen onnellisuuden ohjekin. Se ei ole minuun oikein kolahtanut. Vähän yrittänyt miettiä, että miten mä voisin sitä ehkä harjoitella, koska olen huomannut, että silloin kun minua keljuttaa niin pirusti, eikä saa oikein sitten mitään muutosta aikaan. Ainakaan nyt jotenkin, että ajattelisi, että tulisi tämmöinen hyvä läpivirtaus sitten näille kielteisille ajatuksille, että ei se oikein, kyllä se näyttää joillekin toimivan. Ei se ole ihan kiistatonta. Ja minunkin konstini on vähän ehkä samanlaisia kuin Ilkallakin, että hiljaisuutta ja flow-tilaan vajoamista ja luontoa ja sen tyyppisiä juttuja. Ja kun tuossa jo sanoinkin, että minulla on enemmän tämmöisen ortopraksian kannalla, että jotenkin tämä ajatusten muuttamisen idea on mulle aina ollut jotenkin vähän vieras, koska minusta se on erityisen vaikeata. Jotenkin itse ajattelen näin, mutta sen sijaan voi pikkusen edistyä tekemisessä, vaikka siinä myötätunnossa ja nimenomaan sen osoittamisessa. Että kyllä me helposti koetaan myötätuntoa, mutta mitään ei tapahdu. Että siinä tarvittaisiin semmoista aktiivista otetta, että yritetään tehdä jotakin ja panna itseään likoon. Sitä toivoisi meiltä enemmän, eli tämmöistä ortopraksia, niin kuin mä nyt olen tämmöistä sanaparia tässä halunnut käyttää. Eli enemmän ystävällisyyttä, enemmän kiitollisuutta, enemmän myötätuntoisia tekoja ja niin edelleen. Niin sitä myötätunnosta on siitä, että miksi ei olla, niin se on tietysti ihan tämmöinen valtavan iso kysymys. Siinä saadaan sitten jo sosiologiat ja sosiaalipsykologiat ja filosofiat ja psykologiat mukaan. Tietysti ihmisen perus semmoinen itsekkyys tietysti siinä varmasti on mukana. Ja sitten ihan kyllä nämä yleiset asenteetkin, joita kuitenkin sitten jatkuvasti on liikkeellä, niin kyllä ne meihin vaikuttaa kielteisellä tavalla myös ja toivottavasti myöskin joskus positiivisella tavalla, että tämä on kyllä niin monimutkainen juttu, että ei tässä nyt oikein uskalla mitään ihan viisasten kiveäkään mennä sanomaan, mutta jollakin tavalla se kuuluu näköjään tämäkin puoli, semmoinen tietynlainen pelokkuus ja vierauden kokemus, kun tulee erilaisia ihmisiä, että kyllä se on meissä aika syvällä ja että sen voittamiseksi täytyy ihan kyllä kamppailla ja siinä meitä kyllä täytyisi tukea tämmöisessä kamppailussa, että siinä päästäisiin voitolle. Haluatko vielä nopeasti vastata? Ilkka vastasikin edellisessä puheenvuorossaan jo yhteen opiskelijan kysymykseen, joka oli tämmöinen hieman turhautunut tilitys siitä, että no miksi tämä juuri on nyt näin pinnalla ja että miksi niitä onnellisuuskirjoja putkahtelee nyt kuin sieniä sateella? No se on kyllä semmoinen kysymys. Sitä minä olen miettinyt ja koettanut siitä kirjoitellakin ja oikein hyvää vastausta en ole saanut, mutta yksi on se, minkä mä löysin yhdestä elämäkerrasta, että minusta siinä elämäkerran kirjoittaja sanoi osuvasti, että me olemme siirtyneet psykologiseen aikaan, jolloin täytyy kaikenlaisia ihmisen olemiseen ja ajatteluun ja tekemiseen liittyviä asioita täytyy kovasti pohtia. Ja se on nyt paljon yleisempää kuin koskaan. Antiikissa se oli filosofien asia enemmänkin ja keskiajalla teologit, mutta nyt tämä on tämmöinen yhteinen asia ja meillä on enemmän aikaa, enemmän mahdollisuuksia, sitä ruokitaan. Mekin olemme ruokkineet kumpikin tätä pohdiskelua omalta osaltamme. Tässä on monta tämmöistä asiaa, jotka on sitten siinä mukana. Yksilökeskeisyys tietysti yhtenä tekijänä. Jotain tämmöisiä selityksiä olen
yrittänyt hakea, mutta kyllä se hyvin semmoinen äkillinen tapahtuma on, kun se on parinkymmenen vuoden ikäinen. Mutta tietysti yksi selitys on se, että me elimme 1100-luvulla aika kovaa aikaa. Että silloin ei varmasti ollut sotien keskellä ja lama-aikojen keskellä niin oikein asiallistakaan pohtia, että onko tässä, ollaanko tässä nyt onnellisia vai ei. Että kyllä se on enemmän sitten tämmöisen hyvän ajan tuottamaa kuin huonojen aikojen tuottamaa. Kiitos. Meillä on kolme kysymystä. Ensin tästä, sitten sieltä takaa ja lopuksi vielä tästä. Ja katsotaan sitten seuraavat eteenpäin. Ole hyvä. Joo, kiitos. Tuo filosofi Platonhan totesi hyvin napakasti, että ihminen on olento, joka etsii merkitystä. Ja jos ihminen ei löydä sitä merkitystä positiivisiin keinoin, niin sitten negatiivisiin, niin kuin esimerkiksi terroristit, hän etsii merkitystä ja nämä vastarintaliikkeen tyypit. Ja tuolla Turun kirjamessuilla vieraili tämmöinen saksalainen filosofi kuin Wilhelm Schmidt. Hän on kirjoittanut onnesta ja toteaa, että ei tämä onni ole mikään erillinen juttu, vaan se liittyy elämän kokonaisuuteen, että miten ihminen ikään kuin hallitsee tätä elämän erilaisuutta, suruja, murheita ja iloja, ja osaa niistä löytää sen onnen. Et sitä kautta se sitten se kokonaisonnellisuus tavallaan löytyy. Et ihmisen pitää oivalta asennoitua elämään sillä tavalla, että hän löytää sieltä sen onnen, myöskin niistä kielteisistä jutuista. Siihen ei varmaan tarvitse mitään lisätäkään. Niin, no se on, olen kyllä samaa mieltä, siis elämään sisältyy ikään kuin semmoisia ilonhetkiä, suruja, vastoinkäymisiä, kaikki kuuluu elämän kaareen ja onnellisuus on sitten, tai elämän tyytyväisyys on semmoinen kokonaisarvio siitä tilanteesta. Suomalaisethan pärjää yllättävän hyvinkin näissä onnellisuusvertailuissa, että me ollaan yksi maailman onnellisimmista kansoista, ja se varmaan liittyy sitten tähän pohjoismaisen hyvinvointivaltion siihen erityisesti, joo. Että samoin Ruotsi ja Tanska ja Norja pärjää näissä vertailuissa mutta hyvin. Tässä nyt kun niin kovasti on kaikenlaista pakko jatkaa se, että kuitenkin me ajattelemme, että me ollaan melankolisia, sulkeutuneita, kateellisia ja emmekä oikein luotakaan itseemme ja tässä on semmoinen merkillinen suomalaisuuskuva sitten kuitenkin taustalla, että sitä joskus ihmettelee, että miten suomalaisilla on kuitenkin aika synkkiä kuvia usein siitä, että mitä he ajattelee itsestä, ja sitten kuitenkin ilmoittautuu onnellisiksi. Se on musta aikamoinen paradoksi. Mutta se liittyy semmoiseen vanhaan ajatukseen, että se onnen etsiminen on tärkeää. Ei ehkä se lopputulos, että on saavutettu se tila, vaan tämän suomalaisuuteen liittyy semmoinen kaihomielisyys, että se onni on siellä jossain. Ihan oikeitakin vaatimattomuutta tuolla mukana ja tätä niin, joo, mutta se on siellä aavameren tuolla puolella, mutta on kauhean tärkeää, että me voidaan ajatella, että on hyviä asioita ja niitä voidaan jatkuvasti tavoitella. Kiitos. Meidän historiamme on perin semmoinen kristinuskon värittämä satojen vuosien ajalta, ja Ilkka niin Luotokin mainitsi näistä meidän erinomaisesta asemasta onnellisena valtiona, niin onko kuitenkin niin, että olemme jopa sokeita näkemään tämän kristin uskon mahtavan vaikutuksen meidän kykyymme tässä yhteiskunnassa elää onnellista tai edes siedettävää elämää? Siis nämä tämmöiset suvaitsevaisuus, välittäminen, sovinto ihmisryhmien välillä, mielipiteen vapaus, uskonnon vapaus, ne on perin semmoisia kristin uskon kasvatteja, ja nythän kun islamilainen maailma kuohuu ja nämä tällaiset asiat sieltä paljolti puuttuu, niin jopa pakolaiset tulevat tämän totuuden meille kertomaan, mutta ymmärrämmekö itse tätä nyt ihan oikein? Haluatko? No kyllä minä ihan mielellään tässä nyökyttelen toki, että kyllä sillä vaan joku kumma vaikutus on ollut, että kun katsotaan 20 maailman parhaan valtion, kun pannaan järjestykseen tämmöisiä vertailuja aika paljon tehty, niin siellä on kuitenkin 18 semmoista, joilla on tämä kristinuskon tausta. Että vaikka paljon on
on tehty syntiä tai mitä sanaa nyt halutaan tässä käyttää, niin kyllä tässä jotakin semmoista hyvääkin sitten on kristinuskon pohjalta syntynyt, jota voidaan sitten kuitenkin arvostaa, että näin, että kyllä sillä tavalla nyökyttelen tuolle kysyjälle kuitenkin. Joo, kyllä uskontoja on monenlaisia ja niissä painottuu erilaiset asiat ja erilaiset jumalakuvat ja kyllä kristinuskonkin pohjalta on uskon sotia käyty, että ei se aina se suvaitsevaisuus ole ollut se tärkeä piirre siinä, ja mutta kyllä kieltämättä tähän pohjoismaiseen traditioon liittyy hyviä asioita, jotka on saanut tukea myöskin kirkon kautta. Kiitos. Otetaan sitten siitä edestä. No, kiitos. Minulla on sellainen kysymys, saanko kysyä ihan tämmöistä lapsuudesta, että oliko onnellinen lapsuus, että voisitte vastata molemmat tähän. Ja sitten sellainen asia vielä kysyisin, että onko saanut lapsena selkään ja onko siitä ollut onnellinen. Ja sitten vielä sellainen asia, että oliko äiti onnellinen ja oliko isä yhtään, että kokiko lapsena sellaista. Tämmöistä historiaa haluaisin kysyä. Ja sitten vielä tällaisen asian, että olemmeko me onnellisia siitä, että aurinko paistaa. Ja sitten räntäsateesta, ja ollaanko me kuutamoöistä onnellisia? No niin, olipa hyviä kysymyksiä. En tiedä, kumpi meistä nyt vastaa ensin, mutta siis mulla oli kyllä onnellinen lapsuus, että mä oon kasvanut Helsingissä humanistisessa kulttuurikodissa. Että mun molemmat vanhemmat oli toimittajia. Tämän yliopiston humanistikasvattaja ja elin täällä Helsingissä semmoista hyvää lapsen elämää, joka sitten se lapsuus päättyi siihen, että isäni kuoli, kun oli 15-vuotias, ja oikeastaan siinä vaiheessa aikuistuin. Niin kuin itse ajattelin, että yhdessä yössä tämmöisen elämän muutoksen myötä. Mutta äiti kyllä hän oli 20 vuotta isäni nuorempi, mutta hän oli kyllä onnellinen siinä avioliitossaan ja sitten yksinhuoltajana kasvatti kolme lasta sitten isän kuoleman jälkeen. Ja ihan hyvä tämmöinen elämänkaari tästä syntyi. Tämä aurinko ja räntäsade on minusta hyvä kysymys myöskin, koska mun mielestä Suomen niin kuin yksi hyvä piirre on se, että meillä on ainakin on ollut vuoden ajat ja ei ole semmoista tasapaksua. Muistan, kun kävin joskus Havaijilla ja ne kehu sitä, että meillä on aina samanlainen sää, että kesän ja talven välillä ei ole mitään eroa. Ainoa ero on se, että tuuli tulee eri puolelta ja sitten mennään eri rannalle surffaamaan talvella ja kesällä. Mutta Suomessa se, että meillä on sellainen elämän rytmi, johon liittyy tämä vuoden aikojen vaihtelu, on itsestäni ollut tärkeä asia. Mutta sitä nyt uhkaa tämä ilmastonmuutos, että se on yksi ajankohtainen huolenaihe. Ei selkäsauna. Ei. Niin. Hyvät kuulijat, tämä on minulle vähän semmoinen, kuinka nyt sanoisi, koskettava kysymys sillä tavalla, että minun lapsuuteni ei ollut erityisen onnellinen. En supea tarkemmin sitä kuvaamaan. Olen sotaorpo ja se sävytti sitten kyllä monellakin tavalla meidän elämäämme. Tietysti isän kuolema eri vaiheessa, niin eihän se nyt onnellisuutta välttämättä kaada, mutta siihen tulee usein sitten muitakin asioita, jotka sitten saattaa vaikuttaa kielteisesti. Olin hyvin yksinäinen lapsena, että sen verran nyt vielä ehkä voin jatkaa menemättä sen. Mutta mun äitini oli hyvin
fiksu, hieno ihminen, ei hän antanut minulle koskaan selkää myöskään, että tähän todella voi sanoa omistautui minulle, josta olen tavattoman kiitollinen. Hän ohjasi minut myöskin kouluteille, tielle. Olin vasta hankainen lähtemään oppikouluunkin ja enkä olisi mennyt oikein lukioonkaan, mutta äiti sitten sanoi, että mene nyt vaan, ettei se maanviljelijällekään pahaa tee saada vähän oppia, ja niin minä sitten menin, ja siitä olen kyllä äidille tavattoman kiitollinen. Mutta tosiaan lapsuuteni ei ollut erityisen onnellinen, että kyllä sitten myöhemmät ajat, kun sain perheen ja kaksi komeita poikaa ja on vaimo, niin kyllä se on ihan paljon onnellisempaa aikaa sitten ollut, ja tämä hieno työ tuolla Tampereen yliopistossa, niin on sitten kyllä paljon korvannut tämä, että kun itsellä on ollut isää eikä miehen mallejakaan, voi sanoa näin, että kaikki miehen mallit, mitä tulin nähneeksi lapsena, olivat hyvin kielteisiä. Niin sitten ainakin ajattelin, että noin minä ainakaan en tee sitten, kun minä saan itse poikia. Ja sainkin heitä, että se oli mahdottoman upea asia, että kyllä se sitten on paljon korvannut. Että tämän verran nyt tässä kerron tästä omasta. Aurinko sitten vielä. Sitä on kuulkaa tutkittu aika paljon eri puolilla maailmaa, ja se on vähän ristiriitaisia ollut, mutta kyllä se nyt vähän näyttää siltä, että ihmiset sittenkin pitää enemmän auringosta ja lämpimästä säästä noin isojen tutkimusten mukaan, jos on ollut kymmeniä tuhansia ihmisiä sitten eri tavalla tutkittuna, mutta onneksi meidän keskellä on niitä, jotka on niin kuin minun vaimonikin, jotka pitää syksysäästä ja ihan tuulestakin, että tämähän on sitä rikkautta, jota tarvitaan, että kaikki ei halua sinne etelän aurinkoon. Minä kuulun siihen harvinaiseen porukkaan, joka koskaan ei ollut millään etelän matkallakaan, että kyllä minä ihan pärjään vähän huonommassakin kelissä, ettei siinä mitään, mutta tutkimukset kieltämättä viittaa siihen, että tuommoinen yli 20 astetta ja aurinkoa, niin siitä ihmiset antaa enemmän onnellisuuspisteitä. Kiitos. Otetaan vielä ainakin yksi kysymys sieltä. Kiitos Markku Ojanen ja Ilkka Niiniluoto mielenkiintoisesta keskustelusta. Ajattelin vielä tarttua yhteen asiaan, mitä Markku ohimennen sanoi, että kun Jumalan palveluksessa papit yleensä ovat puhuneet ja teologit keskiajalla sen jälkeen ja täällä Suomessa tästä hyvästä elämästä ja niistä, mitä te molemmat olitte löytäneet palasia siihen, että millaista on mielekäs elämä, niin, ja sitten, että se on vähän kääntynyt tai varastettu sinne positiivisen psykologiaan ja muihin onnellisuusoppaisiin, niin ajattelin ehkä sen rohkaisemana kysyä Ilkka Niiniluoto ensinnäkin sinulta, että näetkö sekulaarin humanismin edustajana niin kuin jotain positiivista annettavaa kristinuskolle mielekkääseen elämään? Ja Markku Ojanen, näetkö, että ilman kristillistä vakaumustasi sinulta puuttuisi jotain mielekkäästä elämästä? Miten kristillinen vakaumus on pitänyt sinut mielekkään elämän tiellä? Onko se jollain tavalla ollut merkittävä siinä, vai löytyykö ne samat arvot ainoastaan psykologiasta tai samveettestä tai muualta? Kiitos. Joo, siis sekulaarin humanismin kannalta kyllä uskonnossa ja erityisesti kristinuskossa voi löytää kyllä yhteisiä arvopäämääriä, ja se on nähdäkseni se uskonnon tärkeä merkitys, se miten siellä korostetaan ihmisarvoa, rakkauden sanomaa. Sen sijaan sitten koen vieraaksi semmoiseen uskonnolliseen traditioon liittyvän niin kuin pelottelun ja synnin tunnon nostamisen ja joihinkin uskonnollisiin yhteisöihin liittyvän tämmöisen vallankäytön. Että ne ovat taas semmoisia kielteisiä piirteitä. Mutta ehkä tässä nyt anekdoottina, en tiedä ketkä yleisössä ovat seuranneet televisiosta Isä Matteon tutkimuksia
sarja. Siinähän on italialainen katolinen pappi sankarina, joka selvittää rikostapauksia. Hän on Spoleton kirkkoherra ja hän edustaa semmoista niin kuin ystävällistä kristinuskoa, että sitten kun on selvitetty tämä rikostapaus, usein joku murhatapaus, niin hän on yleensä se, joka ensin niin kuin hoksaa, kuka se syyllinen on, ja sitten hän jokaiselle kertoo, että Jeesus rakastaa sinua, ja sitten tämä ihminen niin kuin saa siitä jonkinlaista lohdutusta itselleen. No, tämä on nyt sitten uskonnolliseen muotoon puettua tarinaa, joka on niin kuin sekulaarihumanismin näkökulmasta voi tuntua vähän erikoiseltakin, mutta siis tämmöinen ihmisten välisen ymmärryksen ja solidaarisuuden sanoma voi kuitenkin olla semmoinen tärkeä piirre, jota toivoo, että kirkon piiristä kuulee. Ja kyllähän meillä myöskin meidän kirkon edustajat ovat aika näkyvästi olleet tuomassa esiin semmoisia niin kuin inhimillisen kohtelun periaatteita, jotka voisivat koskea vaikkapa pakolaisia ja maailman maahanmuuttoasioita. Et siinä kuitenkin kirkon puolelta on tullut niin kuin positiivisia äänenpainoja, joita sekulaarihumanistikin voi pitää arvossa. No niin, tosiaan tämä minulle osattu kysymys. Se on aika vaikea tuommoista nyt minusta tuntuu toki siltä, että se on ollut minulle semmoinen asia, joka on antanut minulle lisää elämään. Ja kun en itse ole koskaan uskonnon suunnasta kokenut mitään ahdistamista tai pelottelua, niin sekin, se jotenkin puuttuu tästä minun uskonnollisuudestani. Että olen uskonnon välityksellä pikemminkin saanut lisää hyväksyntää ja tämmöistä, varmasti sitä lohdutustakin, jota me kaikki tavalla tai toisella me ihmiset tätä kaipaamme elämässä, että meidät hyväksyttäisiin sellaisina kuin ollaan. Ja toki on hieno asia, kun me saadaan sitä toinen toisiltamme, ja sitä tietysti enemmänkin pitäisi saada, mutta sitten on vielä ihan tämmöinen erikoisempi kokemus, että kokee, että sitä tulee myöskin sieltä Jumalan suunnasta tällaista hyväksyntää. Ja että se on vain semmoinen kokemus, jota ei nyt osaa oikein hyvin sanoiksikaan pukea. Että mun vastaukseni on se, että minusta tuntuu siltä, että se on antanut minun elämäni jotain lisäarvoa, mutta mistä sen tietää, mitä elämä olisi sitten ollut, jos olisi kuljetettu toisella tavalla. Kiitos. Yhden kysymyksen vielä lupasin ennen kuin lopettelemme. Ole hyvä. Yes, kiitos molemmille esiintyjille munkin puolesta. Semmoinen kysymys, että voisitteko antaa esimerkin joko tuntemastanne henkilöstä tai historiasta henkilöstä, jossa on eletty hyvä elämä tai onnellinen elämä, ja sitten perustella oman maailmankuvanne mukaisesti, että miksi näin? Voisitko sinä, Markku, aloittaa vuorostasi? No, mulle nyt vaan tuli mieleen Dietrich Bonhoeffer, jota suuresti olen arvostanut. Hänen elämänsä, kun olen elämäkertoja lukenutkin, niin siinä oli paljon onnellisia elementtejä, mutta sitten hän koitti tuon kärsimyksen aika, mutta kaikki se, mitä hän jätti jälkeensä, niin kyllä hän eli hienon ja arvokkaan elämän. No, minä voisin keksiä ehkä moniakin esimerkkejä, mutta semmoinen tällä hetkellä läheinen esimerkki on oma filosofian opettajani Jori Henrik von Wright, jonka 100-vuotisjuhlaa on tänä vuonna vietetty monissakin merkeissä, ja olin itse järjestämässä tuonne kansalliskirjaston näyttelyä hänen elämästään, elämäntyöstään,
ja se oli hyvin, hyvin tämmöinen kokonaisvaltainen, tasapainoinen tutkijan ja vaikuttajan elämä, jossa hän teki niin kuin tiukkaa tieteellistä filosofiaa, mutta myöskin osallistui julkisesti keskusteluun siitä, minkälaisia ongelmia meillä yhteiskunnassa on, miten niihin pitäisi suhtautua, miten niitä voidaan ratkaista. Että hän sekä teki tutkijana että tämmöisenä aikalaiskriitikkona ja osallistujana erittäin tärkeän pitkän elämän, kuoli 86-87 vuotta täytettyä, ja pari viikkoa sitten meillä oli hänen muistoseminaarinsa myöskin Cambridgein yliopistossa, jossa hän oli professorina muutaman vuoden, ja minulla oli tilaisuus asua siinä talossa, jossa hän asui perheeneen vuosina 49-51. Se oli niin kuin sellainen jännittävä kokemus. Mutta tämän tapaisia hyvän elämän hallitsijoita kyllä varmasti muitakin löytyisi, mutta tämä on semmoinen mulle läheinen esimerkki. Kiitos hyvästä viimeisestä kysymyksestä. Omalta osaltani kiitän herroja ja päätän tämän ehkä vielä minun henkilökohtaiseen kysymykseen, joka on, että josko puolessa minuutissa kertoisitte kuulijoille, että mitä haluaisitte, että he tästä tilaisuudesta tänään ottavat mukaan. Sen ei tarvitse olla siis teidän tutkimuksen tai työn mikään kruununjalokivi, mutta tänään tässä hetkessä, mikä olisi semmoinen 30 sekunnin kiteytys siitä, mitä haluatte, että kuulijat ottavat mukaan? No, en ollut valmistanut tämmöistä iskulausetta tähän loppuun, mutta kyllä se nyt omalta osaltani olisi varmaan se, että jokainen miettii niitä oman elämän mahdollisuuksia ja kehittää itseään niiden toteuttamisessa, mutta myöskin sillä tavalla, että antaa panoksensa muiden ihmisten elämän hyväksi. Ole vähän ystävällisempi, missä liikutkin. Kiitä enemmän ja ymmärrä pyytää anteeksi. Se oli nopeampi kuin 30. Se oli alle 10 sekunnin kiteytys. Kiitän myös teitä, hyvä yleisö, puolestanne loistavista kysymyksistä ja hyvästä keskustelusta. Ja keskusteluahan saa vielä sitten kahvilla jatkaa. Herratkin sinne ehtinevät.